Pelaaja tarina. Moi, mä oon Sergei ja mä pelaan World of Warshipsia ja Red Dead Redemptionia. Minulla pelaaminen alkoi Pong-pelistä 70-luvulla. Eli naapurilla oli ihan konsoli sitä varten, joka oli tietääkseni Atari-merkkinen, mutta en ole varma. Sitten siitä itselle tuli sitten VIC 20 80-luvun alussa, missä oli Jupiter Lander ja myös Pong. Ja sitten sen jälkeen Commodore 64 ja Amiga 500, toki tärkein pelikone minulle, jossa on sitten ensimmäisenä oli sitten tasohyppelyt, Diana Sisters ja paljon tämmöisiä sivulta rullaavia lentoräiskintäpelejä. Ja sitten ensimmäinen PC-peli oli sitten Command and Conquer, minkä jälkeen se oli sitten niinku tämä Command and Conquer pelisarja sitten on niinku vienyt minut sitten nykypäivään. Ja se on se minun tärkein peli kautta aikojen myös. Sitten nyt tällä hetkellä World of Warships, Red Dead Redemption 2, jotta minulla tietokoneella pyörii useimmiten. Pelaamisessa viehättää semmoinen, että se ei ole totta. Mutta sä voit kuitenkin niinku seikkailla vaikkapa lännen maailmassa tai sukellusveneen kapteenina upottaa vihollisaluksia ja tämmöistä. Sinä voit upota siihen maailmaan kokonaan ja niinku ikään kuin poistua tästä maailmasta. Niinku nollata ajatukset kokonaan pois nykyisestä.